Aamulla kun potilas tulee ravinnotta sairaalaan, niin aloitetaan sillä, että vaihdetaan potilasvaatteet päälle, ajetaan pää, siis hiukset ja kiinnitetään tämmöinen maalikehikko, se tehdään paikallispuudutuksessa, se tulee 4 kiinnityspinnillä kiinni, 2 otsaa ja 2 takaraivoon. Ja sillä varmistetaan se, että potilas pysyy täysin paikoillaan vapinoista riippumatta hoidon ajan. Sen jälkeen potilas saa vielä uimalakin päähänsä ja se täyttyy sitten, kun se on koneeseen yhdistettynä vedellä. Päälailla kiertää koko ajan vesi, joka on noin 15 asteista, ja se viilentää päänahkaa ja kalloa, koska läpimenevä ultraäänienergia, niin jossain määrissä kallo absorboi tätä energiaa ja se lämpenee sen takia. No, nämä HIFU-hoidot mahdollistaa sen, että voidaan niin kajoamattomasti hoitaa potilaat sillä tavalla, että ei tule varsinaista leikkaushaavaa päähän tai kallon luuhun, vaan voidaan ilman näitä hoitaa potilaan aivomuutoksia ja sairauksia. Hoidon vaikutuksesta on sellaista tietoa, että meillä on seurantaa noin 15 vuoden ajalta näistä hoidosta, ja ne on pitkäaikaisia hoitovaikutuksia. Voidaan odottaa, että loppuelämän ajan niin potilaat saa hyötyä tästä hoidosta. Hoidon jälkeen potilas otetaan ulos magneetista ja tyhjennetään tämä uimalakki. Siellä on 15 litraa vettä kiertää pään päällä ja sen jälkeen irrotetaan kehikko ja vielä toistetaan nämä neurologin alkututkimukset. Toimii ihan, näyttää toimivan ainakin tällä hetkellä. Mä olen sairastunut siitä vuodesta 90 saakka. Ja siinä on sitten ollut ongelmia tietenkin. Kaiken hienomotoriikka on häipynyt, ei pystynyt kirjoittamaan. Potilas yleensä on väsynyt, mutta onnellinen, koska potilaan hoitovaikutus on yleensä hyvin voimakas sieltä, vaikka oireet jäävät merkittävästi vähäisemmiksi kuin ennen hoitoa.